Aalto liittyy Kouvolaan monella tavalla. Harva ihmisistä oikeastaan tietää, että Aallolla on ollut joku linkki tähän Kasarminmäkeen. Ja se linkki on se, että Alvar Aalto suoritti varusmiespalveluksen täällä Kasarminmäellä silloin vuonna 1922-23. Kolmen vuoden aikana rakennettiin tänne yli 30 punatiilistä rakennusta. Rakentajina olivat suomalaiset rakennusalan ammattilaiset ja tätä rakennustyötä johti virolaiset Kallaksen veljekset. Rakennustarvikkeet hankittiin tarjouskilpailun perusteella, aivan kuten nykypäivänäkin, esimerkiksi noin 8 miljoonaa tiiltä, jotka näihin tiilirakennuksiin on käytetty. Ne on tuotu Keskikannakselta, Muolaanpitäjän Perkijärven kylästä, Savikon tiilitehtaalta. Ja edelleen sen kolmen vuoden aikana tänne tehtiin majoitustilat noin 2000 sotilaalle ja kaikki ne toiminnat, mitä 2000 miestä tarvitsee, rakennettiin. Alvar Aalto oli jo vapaussodassa mukana ollut kokenut sotilas ja hänet vapautettiin normaali alokaskoulutuksesta ja hän pääsi keskittymään sitten näihin arkkitehtitaitoihin. Muun muassa sotilaskoti oli rakenteilla silloin ja Alvar Aalto pääsi kuuluisena taiteilijana arkkitehtina sisustamaan tätä sotilaskotia seinämaalauksin muun muassa. Vastavalmistunut arkkitehti saapuessaan sitten tänne 24-vuotiaana varusmieheksi oli aika paljon vanhempi kuin kaikki muut varusmiehet ja sitä kautta ei välttämättä ollut enää niin kuin kauhean innokas siihen X-erraukseen ja muuhun, niin hän sitten pääsi toteuttamaan oikeastaan niitä kuvallisia ja visuaalisia taitojaan ja alkoi koristelemaan ja järjestelemään sen sotilaskodin tilan niin kuin rakentamista tuohon entiseen esikuntarakennukseen. Tämä sotilaskotihan oli tehty kasarmirakennukseen, jota rakennuksia tarvittiin tietysti miehistön majoitukseen ja se oli vähän ahdaskin. Ja vuonna 1931 vihittiin uusi sotilaskotirakennus käyttöön. Valitettavasti ne sotilaskotitilat, joita Alvar Aalto sisusti, ne on remontoitu moneen kertaan ja joka ainut pensselin jälki, jonka Aalto sinne teki, on remonttien yhteydessä häipyneet. Roihio kertoo muistelmissaan. Valkoinen takki päällä Aalto liikuskeli telineillään, vierellään apulaisensa maaleja sekoittelemassa, telineitä siirtelemässä ja seinäpintoja tasoittelemassa. Työtä tehtiin kolmessa huoneessa, joista juhlasali oli suurin. Seurasin mielenkiinnolla kuvien syntymistä ja suurissa pöntöissä pensseleiden kastamista. Sotilaskodin seinille syntyi entisaikojen soturihahmoja, haarniskoineen ja kypärineen. Sopiviin paikkoihin oli maalattu kilpi- ja keihässommitelmia sekä näyttäviä ornamentteja lisäsomisteiksi. Väreinä Aalto käytti ruskeaa, vihreää ja mustaa. Kuvasommitelmien lisäksi Aalto maalasi sotilaskodin valmistumisesta kertovan muistotaulun. Ylimpänä taulussa mainittiin, että tämä sotilaskoti on valmistunut AD 1922. Keski-Suomen rykmentin komentajana on ollut jääkärieversti luutnantti Voldemar Häglund. Hänen nimensä alla oli muutamia muitakin upseerien nimiä sekä maininta, että sotilaskodin johtajatterina oli Katri Manninen. Alinna olivat huoneiston sommittelumaalausten tehneiden nimet, Alvar Aalto ja hänen apulaisensa latinankielisin ammattinimityksin. Alvar Aalto määrättiin sitten marraskuussa vuonna 1922 reserviupseerikouluun. Hän ei päässyt edes niiden sotilaskodin avaamistilaisuuteen, mutta kesäkuussa 1923, kun hän palasi RUK:sta, hän jatkoi näitä arkkitehtitöitä. Hänestä tuli tämmöinen rykmenttiarkkitehti. Ja silloin täällä uusittiin muun muassa aitoja ja siirrettiin portit uuteen paikkaan. Ja Aalto suunnitteli varuskunnan pääportin.
varsinaiset porttipylväät ja sen ympärille sitten rauta-aidat. Ja toinen vähän kakkosportti Marjuniemessä on myös hänen suunnittelemansa. Pääportti on siinä kunnossa ja niillä rakenteilla, mitä silloin vuonna 1925 sitten valmistettiin. Mutta tuon Marjuniemen portin osalta on sellainen erikoinen historia, että sitä kasarmikatua levennettiin 1980-luvulla ja ne portin pylväät siirrettiin siitä pois tuonne varastoon. Ja ne kerkesi siellä sitten olla käytännössä kymmenkunta vuotta pusikoituneella alueella ja sitten yksi kantahenkilökuntaa kuulunut henkilö, joka sitten oli siirtymässä Haminaa täältä näin. Kysyi, että saako hän ottaa ne portit omaan käyttöön. Hän sai luvan. Se, että oliko luvanantajalla oikeus antaa lupaa, se oli sitten kokonaan toinen juttu. Mutta ne oli piilossa yli 20 vuotta. Ja ne oli siellä aina vuoteen 2000 saakka, jolloin kirjoitettiin kirja, jossa ruodittiin sitten tätä, että Alvar Aallon pylväät ovat kadonneet. Ja tämä kyseinen henkilö nyt sattumalta sitten luki kyseisen kirjan ja nohevana historiatuntijana niin sitten otti yhteyttä näihin kirjailijoihin ja kertoi, että hänellä on nämä pylväät, että hän olisi valmis luopumaan niitä, että jos ne palautettaisiin takaisin alkuperäisille paikoille. Ne haettiin sieltä sitten Haminasta pois ja siirrettiin lähes alkuperäiselle paikalle, mutta ei nyt sen kasarmikadun varteen, vaan vieressä kulkevan pyörätien varteen. On aivan alkuperäisen näköinen se maisema siellä. Aaltohan oli ollut jo aiemmin Suomen sisällissodassa mukana ja oli sitten niin kuin armeijan näkökulmasta ajateltuna niin vallan mainio niin kuin sotilashenkilö ja ajateltiin, että olisi valmiuksia vaikka niin kuin mihin johtotehtäviin. Mutta lähteet hän kertoi, että Aalto ei oikein sopeutunut sinne RUK:hon ja kun hän oli valmis arkkitehti, niin hänellä oli ilmeisesti suomeksi sanottuna auktoriteettiongelmia ja sitä kautta hän ei sitten välttämättä ollut ihan niin kuin elementissään. Mutta hän kuitenkin jätti meille lahjan tuleville sukupolville. Eli koska hän oli kurssijuhlien koristeluvastaavana, niin hän suunnitteli ja toteutti yhdessä oppilaskavereidensa kanssa niin siihen RUK:n päärakennuksen vieressä olevan maneesiin niin sellaisen juhlakoristeen, josta sitten parin vuoden sisään muodostuikin reserviupseerikoulun joukko-osastotunnus. Reserviupseerioppilaat, jotka on kantaneet meidän maanpuolustuksen raskaa taakkaa olkapäillään vuosikymmenet, niin he ovat myös kantaneet olkalaatoissaan sitä yhtä pientä osaa meidän arkkitehtuurihistoriasta. Ja mun mielestä on hirveän tärkeää, kun nyt on olemassa tällainen Alvar Aalto kaupunkien verkosto, että Kouvola myös toisi esille tätä meidän moninaista arkkitehtuurin historiaa. Ja tämä ei ole pelkästään niin kuin arkkitehtuurin historiaa, vaan tämä on myös meidän yhteistä kulttuurihistoriaa. Koska jos me tiedetään näiden alueiden syntyhistoria ja se toiminta, mitä siellä on ollut ja mikä siihen on vaikuttanut, niin me osataan myös arvostaa niitä aivan eri tavalla. Ne on normaalisti, ne on aivan liian niin kuin yksinkertaista ja itsestäänselvyyttä meille, mutta sitten kun sä tiedät hieman jotain pientä sieltä ekstraa, niin se alkaa ehkä avaamaan niitä ovia sulle ja laajentaa sun maailmankuvaa.